Muistoissain yhä rinnallas kuljen, hymy huules, suudelmin suljen. Pääsi muistan keltaisen oljen, murheissain mä maata poljen. Elsa, olet kohtalon lapsi, rakas tytteli mulle. Tää on lauluni sulle. Elsa, kohtalon lapsi. Tervetuloa kaikki Asunnottomien yön iltaan ja toivotan lämpimästi kaikki tervetulleeksi tähän tilaisuuteen, jonka on järjestänyt Asunnottomien yö toimikunta, johon kuuluu laaja verkosto. Toimintaa meillä on täällä musiikista vähän vakavampaan toimintaan. Mä olen Suomilammin Jukka ja olen Elämäntapaliiton aluetyöntekijä ja olen useana vuonna ollut järjestämässä näitä Asunnottomien toimintoja täällä Lahdessa. Ja erilaisilla kokoonpanoilla on ollut järjestelyporukassa mukana. Ja tässä on nyt ensimmäinen kerta täällä Pikkuveskun rannassa, että tämä on semmoinen haasteellinen yritys nyt tässä järjestää tätä Asunnottomien yötä. Mitä on kuullut ihmisiltä puhuttavan, että tämä on hieno paikka, että tämä on onnistunut kokonaisuus tässä, mitä ollaan pyritty saamaan. Seuraavaksi saamme kaupungin tervehdyksen, jonka tuo meidän uusi kaupunginjohtajamme Jyrki Myllyvirta. Tervetuloa. Asunnottomuus on ääriesimerkki siitä, että meidän yhteiskunnassamme on ongelmia. Ihmiset syrjäytyvät elämän eri vaiheissa, jo koulussa, opiskeluaikana, työttömyyden seurauksena, sairauden, henkilökohtaisten vaikeuksien seurauksena. Kaupungin sosiaalitoimen arvion mukaan meillä on Lahdessa parikymmentä asunnotonta, mutta sen lisäksi on paljon sellaisia lahtelaisia, joiden asuminen on hyvin puutteellista, jotka joutuvat ainakin aika ajoin viettämään yönsä ilman kunnollista paikkaa. Kun täältä erkanen kerran, veli missä markkasi on. Pitkät päivät raadoit, unohtaen nyt on ikäihmisen. Ja nyt on ikäihmisen. Erittäin hyvä tilaisuus ja näitä on ympäri Suomea ja on sitä mieltä, että näitä pitäisi olla vielä useammin kuin kerran vuodessa. Koska toi kaupunginjohtaja puhui paskaa ja sanoi, että täällä on 20 asunnotonta. Vittu, täällä on varmaan yhdessä kaupungin osassa enemmän kuin 20 asunnotonta. Mä en ole asunnoton tosin. Minulla on asunto kyllä. Olen hyväosainen siinä mielessä. Mutta no niin. mä en ymmärrä tällaista kaunistelua, kun rupeaa poliitikot puhumaan. Suoraan sanoen paskaa. Ihan kivoja tuli. Mäkin ihan vapaaehtoisena täällä jotain touhua itselleen ja kaiken näköistä. Mä oltiin viime vuonna, olin tuossa Alatorilla sama juttu, että mä oon 2 kertaa ollut näissä järkkäämässä. Joo, tämä oli Suomilammen Jukan idea tää, että pidetään välillä täällä. Ja täältä tuli sitten yhteistyökumppanit, eli tää painajainen järkkäsi tänne aika paljon näitä systeemiä ja niin järkät hommas tänne ja ihan hyvä happening tästä tuli. Yksi sanoi, että kun olisi lunta, niin olisi vähän vaalea, sitten ei olisi niin pimeätä, mutta sitten ei näkyy nuo tulet taas, nyt ne korostaa. Aivan. Kun ei ole lunta, että maa on paljaana, niin ihan jees. Tilaisuus on oikein hieno ja yllättävän paljon väkeä ja todella hieno tunnelma. Mutta sehän ei muuta tätä asiaa, että asunnottomuus on väärin. Suuri häpeä nykyaikaisena aikana, että niinkin monet ihmiset yhteiskuntaluokkaan niin katsomatta niin voi olla suuri hädän alaisena. Semmoinen asia on korjattava. Ei muuten voi paljon peiliin katsoa itseään. Is it true when you say that you love me? Is it true that I
Itse kun tänä vuonna oli enemmänkin tämmöisestä henkisestäkin kodittomuudesta puhe, että ei ainoastaan se, että on fyysistä kodittomuutta, vaan se, että kaikilla vaikka on se 4 seinää ja katto pään päällä, niin se koti ei tunnu kodilta, vaan täytyy olla sitä sisältöä ja semmoista, mitä nyt kotiin kenelläkään niin kuin koostuu, että se on semmoista rakkautta ja turvallisuutta. Ja aivan, kyllä. Joo, ja sen takia tämmöisiä paikkoja esimerkiksi, kun ajatellaan mielenterveyskuntoutujia, mielenterveyspotilaita ihmisiä, niin että heillä on oma paikkaus, missä he tapaa niin kuin muitakin ihmisiä. Ja niin kuin yleensä mielenterveyskuntoutujat, ja ne hyvin äkkiä jääkin sinne kotiin. Että sieltä ei päästä niin kuin pihalle eikä pois. Niin sitten on hyvä paikka, että on semmoinen paikka, missä voi tavata ihmisiä ja kokea semmoista turvallisuutta ja tukea ja kannustusta. Että pääsee eteenpäin elämässä. Joo, se on niin kuin tämän illan tarkoituksena, että otetaan semmoinen kanta siihen, että jos sulla on asunto, avaimet ja katto pään päällä, mitä siellä asunnossa on? Onko siellä semmoinen asukki, joka on jotenkin sairas tai jotenkin alkoholisoitunut tai jotenkin muuten sillä kriisissä oleva ihminen? Mitä sinne asunnon sisälle kuuluu? Sitä me tässä pyritään niin kuin näyttämään. Ja varmasti nämä ihmiset, jotka täällä on ympärillä ollut, niin on varmaan hämmästellyt sitä asiaa, että ei se asunnottomuus, se on niin moniongelmainen juttu. Ei siinä niin kuin pelkkää, jos sä saat asunnon, niin okei, sä saat asunnon, mutta mitä sen jälkeen? Se henkinen hyvinvointi ja tämmöinen toisesta välittäminen ja huolehtiminen, niin se on se semmoinen iso asia, mikä niin kuin pyritään saamaan monen ihmisen tietouteen ja tämä pahoinvointi tästä Suomen maasta niin karkotettua jollain konstilla. 2005 vuonna leikattiin rintasyöpä. Sitten mun levisi tähän yhteen 10 imusolmuketta viety. Kaupunki on maksanut 2300 euroa mulle liikaa rahaa. Ja minä joudun maksaa kaupungille takaisin. Se meni kaupungin hallitukseen tämä juttu. Ja mä oon niin vittuuntunut suoraan sanoen tähän kaupungin hallitukseen, kun olla ja voi. Mutta en tiedä millä mä maksan takaisin. Mä saan 700 euroa kuussa käteen ja asumistukea kävin hakemassa Kelasta 6 kertaa käynyt. 2 viikkoa sitten sanottiin, että 2 paperia pitää tuoda vielä lisää. Mä oon hirveä nippu papereita. Kuinka ollakaan, eilen mä kävin se, että missä mun asiani on. Nyt täytyy 4 uutta lappua tuoda. Mä en ymmärrä missä menee, on byrokratia. Ja siis tavalliset, jotka hakee asumistukea, se menee ok se homma, mutta kun sä oot eläkeensaaja, sun pitää kaikki. Mun isäni on kuollut 92 vuonna. Mitä talletuksia sillä saatana on? Mä en ymmärrä sillä vittu mitä talletuksia. Kaikki saatana paperit pitää hakea ja maksaa niistä papereista. En ymmärrä ollenkaan missä menee. Kun meillä on tässä illan aikana symbolisena asiana nämä tynnyritulet, jotka lämmittävät, mutta niin kuin tästä logosta näkyy, musta liekki, se ei lämmitä aina asunnottomien sydäntä. Tämä asunnottomien yhden toimikunta tänä vuonna päätti viisaudessaan palkita ihmisiä teoista tai sanoista. Ja toimikunta on päättänyt tämän kylmän kynttilän luovuttaa semmoiselle henkilölle, joka on ollut julkisuudessa viime vuonna. Onko paikalla Leena Luhtanen? Oliko paikalla? Kutsuttu oli.
Jos Leena ei ole paikalla, toimitamme kynttilän hänelle postissa. Kansan pelastus, siksi vapauslaulut kaikaa. Vaikka armas sarastaa, ja aurinkoinen heijastaa, mut synkät pilvet varjostaa pivien, ja jylhät vuoret on vapauden. No, päättäjät tekis semmosia asuntoja, joissa olisi hyvä asua ja sinne niin kuin se elämän henki ja semmoinen rauha ja semmoinen suvaitsevuus ja tätä huolta sillä lailla miettii, että se asunto olisi muutakin kuin asunnottomuus, että se sisältö olisi siellä paikallaan ja kohdallaan. Ainakin nämä asunnottomat toivo lisää halpoja asuntoja. Joo. Ne on varaa muuttaa. Eikä mitään asuntoloita, vaan oikeita asuntoja. Kyllä, sitä tuli jo, että toivat sen niin kuin aika selkeästi esille. Ja sitten, että olisi sellaista eräänlaista tukemista tavallaan, että jos olet ensin asuntolassa, niin tuettaisiin siihen, että päästäisiin asumaan ihan niin kuin oikeaan omaan kotiin, mikä on kohtuuhintainen. No nämä asunnottomia ja sanotaan nyt jutut ja ketkä tarvii jotain jeesiä, tarvii jotain mitä taas on niin päättäjille. Että tuntuu vähän siltä, että ne on omaa napaa tuijottajia kaikkea omaa maapussiin, että vie tää olennainen porukka sitten vähän niitä asioita. Puhutaan mitä puhutaan ja tehdään mitä tehdään. No tietenkin mielenkiintoista on kysyä, että minkä takia on asunnottomuutta, eikö niin? Ja se itse asiassa on vähän höpsyä, jos minä nyt kerron ihmisille, että minkä takia asunnottomuutta on, että kannattaa itse miettiä, että jos meillä kuitenkin vaikkapa valtion budjetin ylijäämätkin on nyt 2 miljardia, eikä kuitenkaan sitten rakenneta niitä vuokrakämppiä lisää. Tää on. Mutta se on parempi kuin käyttää omia aivoja eikä pelkää kattoa ihan loppuun asti. No voin mä nyt sen verran sanoa, että mun mielestä tämä kaikki johtuu kapitalismista ja ainoa pelastus on siirtyminen sosialismiin. Sen takia mä heilun tämän punaisen lipunkin kanssa. Lohkotaan. Se on kapitalismin laki, se on riistäjän rautainen laki, se on suomalaisen kultapossu kapitalismin laki. Ne pelkäävät sinun voimaasi työmies, ne tahtovat teottaa rintamasi työmies. On patukka-armeija valmiina sinun taistelutahtosi murskaamaan, ja ne eivät epäröi lyödä, ja ne eivät epäröi tappaa. Se on luokkapoisun laki, se on riistäjän rautainen laki, se on suomalaisen kultapossu kapitalistin laki. Kesän keiju se silloin karkeloi suviyössä, sydämemme yhdessä onnestamme. Liinapolle hiityllä heiniä söi. Yössä kaipaan lohdutusta, kuljen etsin unohdusta. Mielen täyttää murhe musta, mulla on päässä kuva susta. Elsa, olet kohtalon lapsi, rakas tytteli mulle. Tää on lauluni sulle. Tänä päivänä on paljon vissiin tästäkin asiasta niin lausuntoja annettu korkealta taholta ja näkyviltä taholta. Toivottavasti nämä puheet ja lupaukset on sitten myöskin sen mittaisia, että ne toteutetaan, ettei ne jää puheeksi. Sehän on vanha suomalainen sanonta, että ne tyhjät puheet niin paljon maksa, eikä ne myöskään paljon lämmitä. Mutta aika näyttää.